Yritysten ja organisaatioiden kannalta merkityksellisin megatrendi 20-luvulla on muutos. Fiksusti mietitty brändin ydin kestää sen, että strategiaa muutetaan nopeastikin. Vaihdetaan vaikka tuotevalikoimaa tai työntekijöiden hommia lennosta. Mutta tämä vaatii toki sen, että sekä oma jengi että asiakkaat on kiinni siinä muutoksessa ja rakentaa sellaista yhteistä tarinaa sen ympärille. Tällaisista muutoskyvykkäistä brändeistä on onneksi tosi hyviä esimerkkejä korona-ajalta, sitä ennen ja varmasti myös tulevaisuudessa.